Fellow Finance on Pohjoismaiden suurin joukkorahoituspalvelu, joka tarjoaa lainamuotoista joukkorahoitusta sekä ihmisille, eli kuluttajille ja yrityksille. Me ollaan vuodesta 2013 alkaen välitetty rahoitusta yli 120 miljoonaa eurolla ja sen samassa ajassa palveltu yli 200 000 asiakasta 43 eri maasta. Yrityslainoja haetaan hyvin erilaisiin tarpeisiin, niin kuin tietenkin yrityksiäkin, mutta pääasiallisesti siellä aina taustalla on jonkun investoinnin tai kasvuhankkeen rahoittaminen ja monesti myöskin voi olla myöskin maksuvalmiuden kohentamista kysymys, mihin meiltä löytyy myöskin täsmätuotteen, esimerkiksi laskujen rahoitus. Yrityslainojen takaisinmaksuajat voivat olla jopa 7 vuotta, mutta käytännössä meillä on ollut keskimäärin noin 3 vuotta lainojen takaisinmaksuaika. Ja suurin tietenkin merkittävin tekijä yleensä on sitten keskustelu yrittäjän kanssa, että mikä se soveltuva takaisinmaksuaika on. Pyritään löytämään semmoinen maksuaika, että se sopii siihen yrittäjän yrityksen ajatukseen, että minkälainen kassavirtaennuste siellä myöskin tulevaisuudessa mahtaa yrityksellä olla. No, mahdollisuus maksuvaikeuksista tietenkin yrittää yleensä löytää yrittäjän kanssa joku sopiva vaihtoehto siihen. Monesti se riittää, että käydään keskustelua, että onko siellä yrityksessä mahdollisesti sellaisia menoja, mitä voidaan lyhytaikaisesti ehkä karsia, ehkä turhia sellaisia. Toisaalta sitten voi hyvinkin auttaa esimerkiksi kuukausittainen lyhennysvapaa tai sitten, että myöskin rahoitetaan niitä myyntisaamisia esimerkiksi laskurahoituksen muodossa. Eli pyritään saamaan sen kassaa hieman nopeammin sitä rahaa kotiutumaan takaisin. No aluksi varmasti kannattaa yrittäjän miettiä aina tietenkin se rahoituksen tarve tarkkaan, että tarviiko sitä lainarahoitusta oikeasti siihen hankkeeseen ja jos tarvitsee, niin sen jälkeen myös katsoa kaikki muut vaihtoehdot meidän lisäksi. Eli pankkirahoitus varmaan ensimmäisenä ja sitten nämä täydentävät rahoitusmuodot, eli joukkorahoitus muun muassa sitten hyvänä toisena vaihtoehtona. Ja käytännössä varmaan se tärkein alku lainahakemiseen on, että miettii se oman hankkeen realistisuuden ja toisaalta myöskin sitä takaisinmaksuaikaa jo hyvissä ajoin, että minkälaisella aikataulusta pystyy omasta mielestään lyhentämään sitä lainaa. Sen jälkeen käytännössä on hyvinkin helppo lähteä lainaa meidän palusta hakemaan. Se on hyvin ohjattua ja varmasti kaikki tarvittavat tiedot tulee sitten meidän puolta kysyttyä, kun itse on tehnyt nämä pari ensimmäistä seikkaa vaan selväksi. Joukkorahoitus, niin kuin nimensä puolestakin jo kertoo, niin rahoitus tulee aina joukolta sijoittajia. Siellä voi helposti olla 50 000 euron lainassakin jopa satoja sijoittajia. Ja monesti näin onkin. Oikeastaan joukkorahoitus nyt viimeisenä vuosina niin on tullut erittäinkin hyväksi kilpailevaksi vaihtoehdoksi muulla rahoitusmuodolla. Ja tänä päivänä niin voisi sanoa, että pieni ja keskisuuri yritys saa saman muotoisen rahoitusmuodon käyttöön meidän tyyppiseltä välittäjältä, kun suuret pörssiyritykset on jo vuosikymmenet saaneet tuolta joukkovelkakirjalainan markkinoilta. Siinä mielessä rohkaisen kaikkia kokeilemaan ja katsomaan nämä vaihtoehtoiset muodot läpi, kun sitä rahoitusta hankkeelle miettii. No meillä sijoittaja voi käytännössä sijoittaa yhteen yrityslainaa alkaa jo 100 euroa. Ja käytännössä tämä tietenkin mahdollistaa sen, että jo hyvin pienilläkin sijoitussummilla päästään hyvinkin joukkorahoituksen piiriin ja sijoittamaan useisiin kymmeniin tai jopa satoihin eri yrityksiin ja yrityslainoihin. Eli käytännössä hyvin sijoittaja riippuvainen asia, että monesti se menee suhteessa siihen oman sijoitussalkun kokoon, minkä suurisia summia sitten yksittäinen sijoittaja lainaa. Lainasaaja maksaa helposti saamaansa joukkorahoituslainan lyhennyserää yhdellä
kuukausittaisella laskulla. Ja käytännössä me sitten tilitetään se maksettu lyhennyserä edelleen niille kaikille sijoittajille, jotka ovat olleet lainaan sijoittamassa. Eli se on ihan yhtä helppoa kuin pankkilainan maksaminen. Tarvittaessa yritys voi saada meiltä lainan käyttöön saman päivän aikana, jos kaikki tarvittavat tiedot on annettu ja toisaalta myöskin tarvittavat tiedot toimitettu, esimerkiksi tilinpäätös. Ja ehkä ne tärkeimmät lainasaatiin vaikuttavat tekijät on luonnollisesti se hankkeen realistisuus, yrityksen historia, vastuuhenkilöiden tausta ja sitten yrityksen ehkä ne julkiset reittintiedot. Toki suuri vaikutus myöskin on sitten mahdollisilla takaajilla, jos niitä on ja niitä on saatavilla ja toisaalta jos on saatavilla jotain vakuuksia. Välttämättä mitään vakuuksia ei tarvita, että siinä mielessä hyvin rahoitusmuoto eli joukkorahoitus sopii myöskin luova-alan yrityksille. Kyllä varmaan tärkeä vinkki on, että se yrittäjä on itse miettinyt se hankkeen realistisesti tulojen ja menojen osalta ennalta sinne tupakkiaskin kylkeen ja kysynyt peilissä itseltä, että rahoittaisiko itse tätä hanketta, jos se vaadittava raha sieltä tililtä löytyisi. Ja tietenkin suhtautua sillä ajatuksella, että niin se sijoittajakin sitä hanketta katsoessaan miettii, että onko se mielenkiintoinen ja toisaalta onko se realisti ajateltu näiden asioiden osalta. Ja sitten toinen tärkeä asia on, että se yrittäjä ja yritys on hoitanut omat raha-asiat aiemmin moitteetta, eikä ole maksuhäiriömerkintöjä tullut mihinkään rekisteriin.